aiheena venyttely. Se kirosana aika monelle ihmiselle. Hirveän monelta kun kysyy, että ootko venytellyt, niin vastaus on, että silloin tällöin. Ja sit se silloin tällöin saattaa olla ihan mitä tahansa. Kerran kuukaudesta, kerran puoleen vuoteen. Ja se on vähän turhan harvoin. Ikävä kyllä. Jos niin helpolla saatais hyötyä venyttelystä, niin kyllä olisi nättiä, mutta ei se ihan niin mene. Jotkut koulukunnat on vähän sitä mieltä, että jostain staattisesta venyttelystä ei ole mitään hyötyä. Toiset vannoo dynaamisen venyttelyn puolesta ja näin poispäin, mutta joka tapauksessa kyllä sitä venyttelystä ainakin henkilökohtaisen kokemuksen mukaan on paljonkin hyötyä ja keskustellaan siitä nyt sitten. Miten itse lähtisin venyttelemään, minkälaisia venyttelyjä itse teen ja kuinka paljon. Muutamia juttuja venyttelystä. Kannattaa aina ottaa pikkusen lämpöä ennen venyttelyä. Esimerkiksi juoksemista, kävelemistä, hyppynarulla hyppimistä. Oikeastaan ihan sama, kunhan vähän lihakset lämpenee ennen sitä venyttelysuoritusta. Koska jos lihakset on kylmillään, niin ei ne kovin vastaanottavaisia on millekään venyttelylle, varsinkaan jos puhutaan jostain staattisista venytyksistä, pitkäkestoisista venytyksistä, minuutista ylöspäin, 5 minuuttiinkin asti jotain syvävenytyksiä, niin ei ne lihakset kylmiltään hirveän helposti halua antaa periksi tai halua rentoutua sille venytykselle. Et kannattaa ehdottomasti aina pikkusen lämmitellä ennen venyttelyä ihan rentouden ja turvallisuuden nimissä. Venyttelylläkin on mahdollista rikkoa omat paikat, jos sitä viedään äärimmäisyyksiin ilman mitään valmistautumista. Henkilökohtaisesti ainakin kokenut, että venyttelystä on paljon hyötyä. Mä muistan silloin, kun olin joku 15-vuotias, enkä ollut harrastanut liikuntaa oikeastaan yhtään ennen sitä. Ja sit tuli pituuskasvu joku, mitä heitetään, 40 senttiä vuodessa. Niin mulla se liikkuvuus oli niinku jotain tätä sorttia, et en niinku päässyt mitenkään tonne lähemmäs varpaita, vaikka kuinka yritin. Siinä kiristi hyvin pitkälti kaikki lihakset siinä vaiheessa, mutta nyt kun on harjoitellut jonkin verran venyttelyä, käynyt treenaamassa, esimerkiksi vapaa-ottelussa meillä oli paljon venyttelyä, niin nyt tää ihan tällainen perinteinen varpaisiin kurottaminen on sille helppo tehtävä. Et nykyään kroppa antaa mun mennä tohon tilaan. Oikeastaan ilman minkäänlaista niinku ponnistelua. Kylmiltäänkin saa helposti jalasta kiinni molemmilla käsillä pään polveen. Se on pitkän työnteon tulos. Viimeisten vuosien aikana enemmän ja vähemmän tullut tehtyä venyttely aina vähän fiiliksen mukaan, mutta mikä tässä nyt on sit hienoutta, niin kun sä joskus oot saanut sen liikkuvuuden sinne, niin se on aika helppo ylläpitää ja palautuu tosi äkkiä. Vaikka olisi muutaman kuukaudenkin venyttelemättä, niin se liikkuvuus, missä sä oot joskus ollut, oot saanut pään polvia tai jotain vastaavaa, niin se on aika helppo saavuttaa taas uudestaan. Et sun lihakset on tottunut siihen. Ne muistaa kyllä sen lihaspituuden, mihin sä oot ne joskus venyttänyt. Venyttelymuotoja on hirveästi. On dynaamista venyttelyä, staattista venyttelyä, syvävenytyksiä. Sitten on näitä, että lämmitteleviä, herätteleviä venytyksiä 5-10 sekuntia. Sitten treenin jälkeen pikku palauttava venytys 15 sekunnista puoleen minuuttiin ja näin poispäin. Niitä on hirveä määrä, mutta niitä pitää sitten osata pikkusen soveltaa. Jos joku noista pitäisi valita, niin mä valitsisin itselleni dynaamisen venyttelyn niin kuin kaikista ykkösjutuksi noista, koska se on kaikista mukavinta tehdä. Dynaamisessa venyttelyssä periaatteessa venytellään niin kuin liikkeen kautta. Dynaaminen venyttely voisi olla esimerkiksi tällaista. Asetetaan toinen jalka koukkuun ja lähdetään pumppaamaan. Haetaan takareiteen vähän venytystä pienellä pumppauksella. Ja
pikkuhiljaa viedään venytystä syvemmälle. Esimerkiksi tollanen yksinkertainen pumppaava liike. Eli dynaamisessa venytyksessä toimitaan vähän niin kuin liikkeen kautta. Se on sellaista aktiivisempaa venyttelyä ja ehkä vähän sellainen mukavampi lähestymistapa, kun ei tarvi koko aika, kuten esimerkiksi staattisessa venytyksessä, niin pitää siellä lihasta siellä venyneessä asennossa. Mutta sitten taas mä tykkään myös staattisista venytyksistä. Esimerkiksi kun katsotaan jotain elokuvaa illalla, niin staattiset venytykset, todella hyvä juttu siihen kohti. Pystyt keskittyä paljon paremmin elokuvaa, kun vaan oot paikoillasi, kuin että esimerkiksi toi äskeinen liike, mikä tehtiin, pitää katse olla alaspäin, niin ei siinä pysty keskittyä siihen leffaan, mutta sitten kun staattisen pidon ottaa jonkun ihan minkä tahansa, niin sitä sä voit vaan pitää siinä, keskityt elokuvaa ja vaivihkaa, sun liikkuvuus paranee. Mikä näissä venytyksissä on kans sit tärkeetä? Aika usein se ongelma on siinä, että ihmiset ei tykkää venyttelystä, koska se viedään liian nopeasti sinne kipurajalle. Et venyttely sattuu ja venyttely tuntuu pahalta ja tälleen, niin ei sen tarvi välttämättä sattua. Se riittää, että otetaan ensin semmonen rento asento, okei. Mulla tuntuu takareidessa vähän jo tää perinteinen takareiden venytys tässä. Pysäytää siihen, kun se tuntuu vähän. Sitten kun se rentoutuu, niin mennään vaan pikkusen pidemmälle. Okei, nyt taas tuntuu vähän. Hengitellään syvää. 10 sekunnin päästä saattaa taas tuntua vähän paremmalta. Sitten viedään taas pikkusen pidemmälle vaan sitä venytystä. Hengitellään. Heilutellaan varpaita. Pistetään verta kiertämään. Sitten taas kun on lihas rentoutunut pikkusen, niin sitten taas viedään pidemmälle sitä venytystä. Ja näin poispäin. Venyttelyn ei todellakaan tarvi olla mitään kidutusta. Ei sen oikeastaan kannatakaan olla sitä. Venyttelystä pitää tehdä itselleen mielekästä, tai ainakin kannattaa, koska venyttely on semmoinen juttu, että sitä täytyy tehdä usein, jos aikoo saada hyviä tuloksia sillä. Pikkusen kehitettyä sitä lihaspituutta, rentoutettua oloa, niin venyttely vaatii aikaa. Se ei ole semmoinen yhden kerran ihme todennäköisesti, että kerran viikkoon riittäisi johonkin ultimaattisiin tuloksiin. Sitä pitää tehdä säännöllisesti. Jos venyttely aloittaminen on hankalaa, niin kannattaa ottaa itselle jotkut tietyt pari kolme liikettä, mitä tekee, mistä lähtee liikkeelle. Etsii itselleen miellyttäviä liikkeitä, mitä tykkää tehdä, koska vaihtoehtoja on oikeasti sellainen miljoona kappaletta venyttelyn suhteen. Sieltä kannattaa jostain netistä googlettaa niitä liikkeitä, kokeilla, että miltä tää tuntuu, tuntuuko venytys mielestäsi oikeassa paikassa. Ja sitten kun löydät semmosia sopivia liikkeitä, niin siitä nappaat itsellesi rutiineihin ja alat tekemään. Se todennäköisesti aika helppo sellainen lähestymistapa. Ei välttämättä heti aluksi kannata ottaa semmoista 35 liikkeen liikkuvuussarjaa ja lähteä sitä tekemään. Aikaa meni 45 minuuttia ja sitten se olikin ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun teit sen harjoituksen läpi, niin se nyt sitten taas ei ihan hirveästi palvele pidemmällä tähtäimellä. Hetkellisesti joo, tuntui hyvältä, mutta sitten that's it. Mä itse aikoinani päätin urheiluhierontakoulussa, että nyt on pakko alkaa venyttelemään, koska
toitotin jokaiselle asiakkaalle, kuinka hyvästä se venyttely on. Ja itse ei kuitenkaan sitten tehnyt sitä niin aktiivisesti kuin olisi pitänyt. Ja sitten itse asiassa toi opettajat silloin antoikin sellaiset venyttelyohjeet niin kuin koko vartalla. Siinä oli jotain 30 liikettä, sellaisia staattisia venytyksiä puhtaasti kaikki. Ja mä aloin sitten tekemään sitä 5 kertaa viikossa, joka ilta. Ja sen rutiinin kun teki läpi, niin siinä meni 45 minuuttia. Eli mä tein sitä samaa rutiinia 5 kertana viikossa semmoisen 3 kuukautta. Ja silloin sain just nää aika hyväksi tän puolen liikkuvuuden, tän suunnan liikkuvuuden, mutta sitten vähän jäi ne harjoitteet siinä jossain vaiheessa, sitten oli vain 3 kertaa viikossa, mutta se pysyi koko aika yllä se liikkuvuus, minkä oli joskus siinä aikaisempina kuukauksina saavuttanut. Ja siitä venyttelystä tuli oikeastaan tällainen kiva tapa, mitä ei edes halunnut jättää pois. Mä laitoin aina illalla jonkun sarjan pyörimään, mitä sillä hetkellä seurasi, ja venyttelin aina sen ajan, että sain tehtyä ne kaikki venytykset läpi. Se oli sellaista mukavaa, rentoa tekemistä, kun siitä sai kiinni. Ensimmäiset viikothan totta kai oli aika ikäviä, kun ei ollut totuttanut kroppaansa mihinkään venyttelyyn, ja sitten oli niin kireessä kunnossa, mutta äkkiä se antoi sellaista palautetta. Tosi nopeasti tuli tuloksia, paljon helpommalta tuntui kaikki venytykset, ja sen huomasi myös palautumisessa salin puolella, että okei, no tästähän on oikeasti niin kuin apua. Et lihakset ei kipeydy enää niin paljon ja saa paljon enemmän itsestään irti, kun oikeasti on sellainen rento fiilis treenatessa eikä kiristä mistään. Et silloin huomasi sen tommosena ajanjaksona, että kuinka paljon siitä itselle oli ainakin hyötyä. Toiset on tietysti notkeampia kuin toiset, mutta itsellä ei semmoista huippugeenia on luotu, että syntyessä olisin saanut jo kaikki mahdolliset spakaatit. Tällä hetkelläkin mulla on se spakaattihaaste menossa, että syyskuuhun mennessä pitäisi saada perusspakaatti. Se on vielä aika kaukana, mutta sitä mä tulin tänne harjoittelemaan Mäntyharjun urheilukentälle. Aivan huikea paikka. Ja myös se juttu, kun aloitatte venyttelemään, niin älkää tehkö siitä itsellenne kidutusta sillä, että viette heti kipurajoille. Yksi helppo lähestymistapa on myös hankkiutua tällaiseen ympäristöön, joka pakottaa periaatteessa venyttelemään. Kun sä tuut urheilukentälle, meet kuntosalille, ihan vaan siinä mielessä, että nyt on venyteltävä, niin kyllä silloin tulee venyteltyä paljon paremmin kuin siellä kotioloissa, jossa on hirveästi ärsykkeitä, telkkari huutaa ja tietokone on siinä, voisi pelata jotain, mutta sitten se on aika helposti näin, että se venyttely vaan jää, vaikka tietäisi, että se olisi tosi hyvästä. Ja venyttelyhän ei silleen hirveästi vie aikaa loppupeleissä, että sä voit vaikka aamulla 10 minuutissa venytellä jalat ja illalla sitten 10 minuutissa venytellä yläkroppaa. Aikaahan se ei kato, että milloin sitä ylipäänsä tekee, kunhan tekee. Se on kaikista se tärkein juttu. Venyttele säännöllisesti, ota se mukaan omiin rutiineihin. Eti semmoset liikkeet, mitkä tuntuu susta hyvältä. Tykkäät niitä tehdä, vaikka välillä viedään epämukavuusalueelle ne venytykset, niin joka tapauksessa silleen siitä rutiinista on paljon helpompi pitää kiinni kuin siitä, että tekee 10 epämiellyttävää venytysliikettä, etsii ne sopivat ja tekee niitä. Ja semmoisessa ympäristössä, joka boostaa itseään venyttelemään. Että ei ole semmoisia tekosyitä ihan hirveästi siinä lähettyville. Jes, eipä siinä. Video oli tässä. Mä jatkan äitienpäivää venyttelemällä ja ottamalla aurinkoa. Se on tällä hetkellä ehkä se tärkein juttu tässä, mutta joka tapauksessa samalla pystyy huoltamaan omaa kroppaa, niin mikä sen parempaa 2 kärpästä yhdellä iskulla.
Thank you.